عندنا من بحنا ونقوين بلون بحنا حقين ديا تان ماتين كنتان لو سوي شيء من أي غبي من شيء كنتان يا من زين نيمة شغل لوكا Gamer, vaikka voi olla nimi. Missä on se musiikki? Ei ole ainakaan toi se musiikki. Ei tämä. Cash. Mitä mä oon jotain. Okei. Moi panduksa Me pistetään vaikka tuosta toi, koska siinähän on tämän väärin. Se on kai tää S.
Jó, oh. Mä oon jo vähän aikaa hetki aikaa hiljaa, koska mä mietin nyt asiaa. Mutta... Joo, oh. Mutta. Tosta poistan tuo. On niin paljon mietittävää koko ajan, mutta ootas vähän. Mä nyt vähän välillä myös säätelen näitä johtoja, että ja muuten. Mä tein yhden hienon asian. Voi vittu. Katsotaan, pistäisin nyt tuohon. Sitten tuohon ja noin. Sitten näin. Ja noin. Sitten mun pitää tehdä näin. Ja sitten mun pitää pistää tuolta.
Voi että kun toi, kun menet tonne kunnolla. Mä kerron yhden asian, jos mä oon hiljaa, niin se tarkoittaa, että mä mietin. Kato kun... Mulla on vähän tämän kentän tekemisessä välillä vähän miettimisiä. Sitten tuolta. Yksi. Ja sitten otetaan tuolta pistetään ykkönen. Tänne. Voidaan pistää tähän ylös. Tulee taas. Minun piti tätä. Joo, nyt on hieno. Sitten mennään testaamaan. Ei se ei mennä exit. No. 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 Onko se Sitten mun pitää tohon pistää tuo. Nostaa tuota. Tähän sivumalle. Pistää se ykköselle. Noin. Ja siinä on tuommoinen. Ja tänne ylhäällä se tulee ilman ykköstä. Näin. Nyt se on vähän hienompi. Et saa ilman. Joo. Jos haluu vetää tuon väärinpäin, niin mä teen V2, niin katsotaan sitten. Tää menee väärinpäin täällä. Ja sitten se menee ihan väärinpäin. Yo.
Tuohon tuommoinen. Tuo on ehkä vähän pienempikin. Noin. Tämä kenttä on nyt valmis. Pommi, emme jaksa pelata keitä. Keitä on nyt tyllistä. No niin. No. Ja sitten näin. Ja nyt se on läpi. Mä teen tänään myös sen toisen. No, mutta se on nyt läpi. Sitten mä voin julkaista ja mä tein V2. Pistä vaikka nyt ihan vaan läpällä normaal. Näin. Tää kopio. Pistään V2. Noin. Ja tälle tulee sitten tämä ykkönen. Näin. Mut sitten nää vaan toisinpäin. Noin. Nyt se on sillä valmis. Ei olekaan valmis. Sitten täältä noin. Nyt se on valmis. Ja sitten me voidaan tääkin läpästä. Jos. Ja sitten julkaistaan sekin heti. Mistä se vaikka hard. Nyt mulla on 20 tällä heti julkisena. Tällä päällä pistetään näihin liikkeet ja kaikki. Noin. Oho, mä pistin tähän väärin, mutta... Mutta oli progimer tässä. Moro!